Ehdotin avustuksen kohteeksi vanhustyötä. Tärkein tästä tekee se, että me kaikki vanhennutaan. Meidän työporukka on myöskin sitoutunut tähän, eli ensi keväänä ollaan lupauduttu työntämään niitä pyörätuoleja oikeasti. Vanhusten auttaminen on mun mielestä tärkeää, koska tämä mitä meillä nyt on, niin on heidän ansiotaan. Pidetäänhän huolta toisistamme ja tehdään ensi vuodesta iloinen meille kaikille.